Joo, tässä taas. Tietynlainen woke-ilmiö on näkynyt jo pidempään viihdeteollisuudessa. Ja siinä olevissa näkemyksissä, miten vanhoja brändejä on vähän käytetty. Ja itse olen nyt huolestunut siitä, että nyt on hyökätty jo muitakin niin kuin brändejä kohtaan. Ja mainittakoon, että tämä on yksi brändeistä, joka hyökkäyksen kohteena on Warhammer-maailma, Fantasia ja 40K. Fantasia vähän kämmässä juonen osalta ja settingissä, niin minä en enää sitä. Yhdessä vaiheessa keräilin hieman niitä, nyt en. Menetin kiinnostuksen. Ja nyt ne on päättänyt sen sci-fi-versioon hyökätä tuohon Warhammer 40K, koska ne haluaa sen oman ideologiansa siihen settingiin. Sehän on nähty tapahtuvan viihdeteollisuudessa niin kuin jo Star Trekin, Doctor Who, Star Warsin, se oli aika suuri tapahtuma, ynnä muista tapahtumista, Master of Universumin kanssa viimeisimmässä ja vähän muita vastaavia. Eli siellä tulee ihmisiä, jotka haluaa sen brändin, että ne voi tuoda vaan oman näkemyksensä siitä ja tuhota vanhat, vähän niin kuin Star Warsissa kävi. Tuhota ne vanhat ikonit, koska me ei tykätä niistä ja sitten omat. No, panit torjus eikä pistänyt enää rahaa niihin. Mutta ideologinen usko on niin vahva, että sinne jatkaa sitä tuhoamista. Vähän niin kuin korruptoiva vaikutus kaauksessa, niin kuin 40K:ssa. Eli kaaos ei pysty niin luomaan kovinkaan hyviä, mutta se pystyy turmelemaan todella hyvin. Ja tämähän on alkanut niin kuin 40K:ssa ruveta käymään tapahtumaan. Ne puhuu niin kuin siitä, että osa pelaajakunnasta ja muista on niin kuin fasisteja ja muita. Miten Imperniumi, mikä on ihmisten valtakunta siinä settingissä, koko maailmassa olisi niin kuin kauhean niin kuin fasistinen järjestelmä sinänsä. Sitten muistaa, mikä sen maailman taustatarina on. Se on maailma, jossa on ikuinen sota. Ihmiskunta on koko ajan uhattuna sisältäpäin kaaoksen, joka turmelee, eli saatanan palvonta oikeasti toimii, jos sä rupeat kutsumaan jotain demonia tai pimeitä jumalia, ne saattaakin tulla, ja sit hommasta tulee melko sotkusta. Samoin uudet valtajat, niin kuin tyraniidit, jotka on galaksin ulkopuolelta tullut niin kuin ryhmämieli, joka komentaa vain eloperäisiä niin kuin olentoja, alieniä, jotka yksinkertaisesti ottaa muodon, joka on parhaiten sopii tappamaan ihmisiä, yleensä petomaisia, ja sitten tuhoaa niitä. Myös kultteja on, joissa ihmiset palvelee niitä. Ja sitten oma suosikkini örkit, jotka tykkää vain siitä, että ne voi tapella etupäässä toistensa kanssa, mutta toisinaan se menee myös hakkaamaan muiden rodun edustajia, koska on vähän tylsää. Puhumattakaan niistä eldereistä ja nekroneista, jotka ovat vanhoja valtoja, jotka yrittää uudelleen nousua sen takia, että ne katsoo, että galaksi on heille oikeutettu, vaikka ne onnistu kämmäämään asiat viime kerralla aika pahasti. Ja tähän maailmaan nyt yritetään niin kuin tunkeutua sinänsä. Vähän niin kuin yleisesti kulttuuriin pyritään vaikuttamaan, tuhotaan näitä ikoneita ja muita vastaavaa. Ja se maailma, mikä jotkut fanit on ihan rakentanut, niin kuin valtavilla luoreilla, kymmeniä, satoja, tuhansia kirjoja, peliraportteja, miniatyyrejä ja muita. Ja nyt jotkut on päättänyt ostaa sitä haltuun ja pyrkinyt vaikuttamaan siihen. Ne pystyy muokkaamaan sitä oman tuloksensa ja oman näköisensä. Ja suurin osa faneista ei tykkää siitä, koska se tuhoaa sen, mikä se teki siitä identiteetistä, Warhammerista, niin kuin sen erikoisesti. Fantasiassa jo tuhottiin aika pahasti sitä. Mä itse en tiedä, palaanko siihen, ellei sitä muuta. Nyt 40K on uhattuna, niin en ole todellakaan innostunut asiasta. No, tää on vaan suomalaisen ihmisen näkemys tästä asiasta. Eikä mun pitäisi vaihtaa englannin kieleen, että ehkä teen sen ensi vuonna. Mutta tämä on osoitus kulttuurisodasta, mitä on tapahtumassa. Ja en ole todellakaan pidä siitä, että se menee sellaiseen fanimaailmaan, josta minä pidän. Joten on aika ruveta vähän vastustamaan. Aiemmin en niin hirmuisesti välittänyt, harmitti vaan Star Warsin ja Star Trekin kohtalo, missä ne joutuu nyt olemaan. Doctor Who tai muu vastaava, tai Masters of Universum. Suretti kyllä, mutta ei nyt vielä. Mutta tässä alan niin kuin vähän itsekin kiinnostua, mitä on tekeillä. Ehkä kannattaisi tavallistenkin ihmisten, jotka on harrastaa tällaisia asioita, niin vähän katsoa, että mitä on tapahtumassa. Ja sitten ne hyökkää niiden ihmisten kimppuun, jotka tekee lore-videoita, tarinoita ja muita vastaan internetistä. 40K oli suosittu, koska fanit teki sen suosituksen. Ja nyt tämä Games Workshop
on päättänyt ruveta sortamaan faneja. Alun perin ottaa niitä, jotka teki faniaanimaatioita ja mainosti niiden tuotteita. Nyt pakottaa ne suoja, että hei, me suojelataan tätä meidän tuotemerkkiä. Nyt teet niin kuin me sanotaan, täsmälleen. Ei mekkä, että ihmiset pakene. Ja veikkaanpa, että Games Workshopin, kun sen uusi TV-kanava Warhammer Plus ei lähde lentoon. Ja plus sitten, Minuetuurien myynti. 3D-tulostimet on tekee tuloa. Ja ne on jo täällä. Netistä löytyy aika hienoja ohjeita. Ja ohjeita ja malleja, joilla pystyy rakentamaan oma armeijansa, jos haluaa. Ehkä mä menen niihin. Koska tälle yhtiölle, jos se menee tohon suuntaan, mä en enää senttiäkään. Tässä kaikki. Jatko.